Kun pohjoisella pallonpuoliskolla odotellaan vielä jäiden lähtöä, on eteläisimmässä Suomessa valmistautuminen jo pitkällä. Valmistautuminen suureen vaellukseen. Sitten alkaa lohikausi 2025. Tämä eeppinen vaellus pitäisi sisällään vastoinkäymisiä ja suuria tunteita. Ois 1,5 tuntia. Voisiko mennä tuohon kahvilaan vetää kahvit ja jotain pullapalta? Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty. Mennään sitten keksiä jotain muuta. Nämä soturit, aivan kuin tuhannet muutkin saman lajin edustajat, ovat aloittaneet matkan kohti pohjoista. Matkan, jonka aikana he kohtaisivat VR:n. Luonnonvoimia, upeita maisemia, maailman puhtaimman ilman sekä vieraanvaraisuutta. On todistettu vain yksi sairaus, mikä ajaa ihmisen tähän hulluuteen. Saavumme kohteeseen. Samma på svenska. Lohikuume. Tervetuloa lohikauteen 2025. Ollaan Kengiksessä. Meillä on vedenlämpö 10 asteessa ja veden korkeus on ihan älyttömän hyvä. Meillä on yli 450 kuutioa täällä vettä. Tän parempaa starttia me ei oltais voitu toivoa tälle vuodelle. Tällaista ei ole tapahtunut yli 5 vuoteen. Nyt on tilanne se, me vedetään kamat kasaan, lähdetään syömään tonne alas ja sit me lähdetään ongelle. Ihan jäätävä siisti fiilis. Olisiko liian ensimmäinen vaappupalaveri? Reissu eka vaappupalaveri joo. Mitähän me laitetaan kiinni? Tän pumun lisäksi. Mitä se jotenkin menikin tälleen, että pumu lähtee heti ensimmäisenä. Ollaan tosiaan lähes iltasouduilla. Pitäis vähän tummempaa sävyä keksiä. Ehkä vielä yölläkin kauellaan jonkin verran, mutta alkuun nyt nää niinku iltavärit kuitenkin. Joo, me tehdään sillä nyt saman tien, että me viritetään 2 settiä vaappuja. Elikkä me tiedetään, että tää nyt tulee olemaan sama kuin viime vuonna. Antoi 2 lohta ja oliks 1 tärppi vai mitähän tässä oli? Joo, se on kyllä vuodesta toiseen ollut niin kova peli, että se saa paljon peliaikaa. Joo, se ei tuu poistua enää tän reissun aikana. Todennäköisesti ei. Siellä tuli viime vuonna kala kyllä tuolla messiä, se oli vaan pisteellä. Tää on nyt tuolla viivalla. Joo, se oli pisteellä, tää on viivoilla. Mut se on kans jo hyvä iltaväri. Mut tää on siis Kalossin vaapuista. Tai Kalossin värimaailmasta. Kari Lossihan on kova suunnittelemaan noita eri värimaailmoja, niin tää on vähän sieltä kopioitu. Ei mustalla poskella, vaan punaisella poskella. Siinä on punaista vähän oranssia. Joo. Sitten vaihdetaan tähän liilaselkäiseen. Sitten kun alkaa vähän valo laskea. Pinkki selkä, vähän pinkkeliillä kylkiä. Pikku punainen siinä. Siellä pitää olla vähän maltillisempi uinti saada ja vähän välähtelee ne kyljet sieltä. Jotain pitää olla semmonen kylkeäkääntö. Käydään juomassa Enska Tomminkaan kahvit ja viritetään tosiaan näin. Mä kuulin, että saattaa olla myös huolellinen rommia tiedossa. Mitä? Jotain puhuttiin huolellisesta rommia. Jotain huulihommia se nyt on tiedossa. Tää voi taas olla ihan vaan puhtaasti huulihommia, mutta katsotaan. Ensimmäistä laskualaa lähdet vetää. Veden korkeusta enemmän kuin luksus. Ei ole päässyt 2 vuoteen soutaa tätä pätkää ollenkaan. Päästään tästä Nordbankilta vähän täältä yläpuolelta lähtee. Päästään uittaa tosta yksi iso kivi ja tää penkan syvä reuna tässä heti alkuun. Sitten lähdetään siirtyä tonne vähän ulospäin tonne isoille kiville, mitkä menee tuolta lujemman virran reunassa. Meillä on aika selkeä linja, että vedetään tästä rannasta, sit siirrytään tonne kiville ja mennään ne läpi tonne alaspäin. Ja katsotaan, olisiko tossa kalaa tarjolla meille. Vahva tunne. Se on niin hyvän näköistä tää mesta, että pakko kohta napata. Muuta kun laitetaan vaaput veteen ja ruvetaan soutaa. Ollaan mestaan.
Ehkä meidänkin tulee ne hakee vähän poron sisäpilettä tohon vielä. Toi on muuten yksi vaihtoehto, mitä voidaan tehdä. Se on nimittäin ihan perkeleen hyvää kamaa. Oh. Poro ja muutenkin tommonen niinku seuraliha. Helvetin hyvä. Siihen pieni rosmariinimarinaadi. Joo. Huomenta Pulliainen. Huomenta. Valmis tähän päivään? Aina valmis, vaikka partiopoika. Sen oot kyllä näköinen. Keli hellii kalasta ja toiseen päivään lähdet oikein hyvillä ajatuksilla ja fiiliksillä. Onko sulla sellainen tunne, että tänään on se meidän juttu, perjantai 13? No se on nimenomaan just se. Kyllä mä yleensä niitä jotain bananeetkin tuonut lohiveneeseen, niin ei tänne sen huonommin voi mennä. Joo, banaani on eri asia. Perjantai 13 on joillekin onnenpäivä, niin kuin mulla. Katsotaan mitä saadaan. Aika lämmittää muuten jo. Oh, onneksi vesi on vielä viileetä. Vesi on viileet, kyllä tää keli nyt hellii meitä. Tähän on se ihanne tilanne, että jos lämpötilat suosii kalastajaa ja vedenlämpö lohta, niin se lupailee yleensä hyvää reissua. Ai vittu, kato keihästä. Se on se hyvän näköinen. Se voi osua. Ja vähän liian sinervä tohon. Ei oo! Se on just tän kelin. Kato nyt tonne taivasta vastaan. Pikkusen. No joo, se voi olla, mutta se, että noi värit ei niinku mätsää. Vittu mätsää. Onko 15 vai 7? Laita vaikka 17. Kyllä niin tasainen virta tässä näin. Ja. Suopi on ollut. Suopi olla. 2 spesiaalia ei voi olla samalla puolella. Koska me saatais tehtyä jotain noiden meidän vapojen tupeen. Sitten kun ne alkaa olemaan niin oikeasti loppu. Nythän ne on perin hasia. Kokonaan korkki hävinnyt, niin sitten ruvetaan laittaa jotain. Teppa lauhutta korkkia. Aiko se on hyvän näköinen siellä. Oo. Välkkyy. Ehkä me annetaan vaan tän loppureissu olla tässä vapassa. Haluatko lisää? No, ainahan se Erkku maistuu. No. Ja silloin mennään. Kyllä mä Juho näkisin nyt tän tilanteen sellainen, että kun jätkät lähti nyt tänne ylös, niin meillä jää vapauksia aika paljon, kun vedetään nyt tuo 2 ja 4. Ja 3:stakin kokeilla. Siihenkö loikenee aika kivasti. Joo. Ja kun nostaa vähän 2 ylös, niin vittu sulla oli kaikki vehkeet tuossa. Vaan silloin kun lähdetään, niin lähdetään. Joo, sitten se on se. Kato, ai. Oi saatana. Perkele! Nyt siellä oli kalaa. Tuo oli lohi. Oli, se oli ihan selkeä. Saakeli kun mä kuuntelin sun juttua, niin ei nähnyt, ei kerran oikein mitään reaktiota tekee. Se oli ihan varma lohi. Oli. Vittu, pumussa taas. Joo, yllättää. Kyllä se tuosta ottaa joku uusi. Saatana! Vittu mie romaa. Romahan nyt sit. No mä otan Jerky ennen sit. Okei. Siellä se oli tutuilla tonteilla. Se oli just siinä penkän reuna. Joo. No sulle. Meidän nyt ei maasta. Nyt ei maistu. Ei, me ajattelin tässä kohta takkulee olut huikajia. Aika kova. Joo. Onks reissu ensimmäinen? Oh. Tuleeko täällä? Ehkä seuraavaan meidän. Niin. Ei vielä. Mulla on sellainen kutinen miekka, että me käydään vähän penkan vasen reunaa taas näyttää. Ei siellä ollutkaan paskaa. Se vaan uistut silloin. Oh. Taisit se irtos siitä klipin. Nyt on! Noniin. Älä tuu! Hui vittu! Toinen! Toinen pumus irti. Saatana! Sama kohta melkein. Joo. Vittu! Mua niin vituttaa puusi aina. Mikä tossa pumus ihan oikeesti on? Saatana! Nyt ruppaa mulle enemmän ne tunteisiin. Kyllä toi alkaa mennä tunteisiin tommonen vitu irrottelu keino. Ei vieläkään jäänyt. Ei pysy millään. Vittu toi on kova vaappu, jumalauta.
2 tärpyliä siellä, toinen oli jopa hetken aikaa kiinni. Lähti vääntämään. Joo. Ai että. No yleensä tämä homma perustuu siihen, että me katsottiin kelloa. Ajateltiin, että nyt on hyvä tulla syömään, niin päästään iltakalaa aika hyville oppiajoille, sanotaan näin. Nyt 16.45. Varmaan 6 aikaa tosta sitten päästään vesille. Ja Joo, sittenhän me souvellaan niin pitkään kuin jaksaa. joo. Maksimissaan sinne 2-3. No että mä ajattelin, että varmaan sen 2 merkille. Nyt on vahva tunne. Päivällä saatiin jo hyvin tapahtumia. Kala on selkeästi ollut liikkeellä. Hyvin safkattu. Nyt lähdetään vetämään ainakin semmonen 8 tunnin soudut tohon. Vedetään ylä- ja alapäkkää. Kaikki käydään läpi, mitä tuolla löytyy tällä hetkellä soutualueelta. Ja Nyt me käydään tutkimaan joka ikisen murkulan tausta ja edusta ja kaikki mahdollinen. nyt on kyllä sellainen kutina, että kyllä se tänä yönsä kala tulee viimeistään. Virtaamaan on vielä ok meillä. Se ei ole tippunut ehkä kuutioissa joitakin kymmeniä. Saatiin vielä vähän tuohon pilviversoon. Eteen on hyvän näköinen keli. Joo. Tänään se tulee. Vittu! Tää vittu siinä on? Uutta yritystä. Äskeisen laskulla tärppi ja hauki vei tieheen, mutta muutama lohi nähtiin. Lähdetään jatkaa hommaa. Nordbankille piti mennä, mutta siellä perhomies rannassa, niin ei mennä häiritseeksi alastakin rantaa soutaa ja nähdään muita. Humppa jatkuu niin sanotusti. Tohon suuntaan lähdetään. Miehille evästä. Kello on yli puolella. Tarvitaan tiukkaa soutuproteiinia. Päivä ensimmäinen lasku. Rammi soituttaa tavaa. Onko vähän tämmönen rauhallinen? Mitäs vittuu keinen? Meillä on hyvin voivat paaput kiinni, vapakelenet oikeassa asennossa. Mulla on oikealla paikalla soutamassa, veden korkeus toimii. Kohta lohi lyö. Mä tiedän. Milloin kohdataan kellon seisa? Jäs! Et oo vittu! En! Vittu kyllä! Vihdoin! Se lentää! Nyt pysyt siellä! Paikka! Nyt on lohi! Nyt on lohi. Tätä on hetki tässä ootella. Oh! Pinkki musta! Hei. Vittu! Yes! Kyllä. Ohi, vielä lentelee. Vittu! Ei, teki irtos. Ai. Kyllä me nyt pulliainen koetellaan. Taas koetellaan miehiä. 3. lohi siiman päässä tänään ja taas se jatkuvaa menoa tuolla veden puolella. Vaappu vaan lensi nätisti suusta kun kala hyppäsi ja that's it.
Senkäs teet? Pirun hyvät fiilikset jäi. Taas saatiin hyviä kontakteja ja 2 nättiä loiskalkala veti. Sitten tulee aina pirun hyvä fiilis, kun näkee nää taisteluja. Vielä jatkettiin soutua tossa samoilla huudella, mutta ei enää ottanut toista kalaa. Lähdetään tässä katselemaan tonne alaniskoille, jos siellä olisi aktiivista kalaa nousussa. Eri maisemaa. Ei siinä jatketaan soutua. On vielä vahva tunne, että se tänä iltana alkuesta se kala vielä nousee tosta ja tarttuu vieheisiin. Pakkohan sen on. Ei ole enää vaihtoehtoja. 4. kala ei enää voi irrota putkea. Jos ois halunnut kiinni jäädä, niin tosiaan kiinni. Betraying the success of it. Who can save mankind? Se oli lohi. Ei ole. Vittu, tää on uskomaton. Onks meillä niinku liikaa hakua nois, et vittu ne vaan ottaa jotenkin niin saatana varovasti, et ne ei vittu jää kiinni? Häh? Ei me ole yhtään poikkeavaa, kun poistuu. No ei jättä. Veden lämpö on taas vähän miedompi kuin aikaisempi vuosi. No, en tiedä. Tanssi jatkuu. Eväät on vedetty naamariin. Nyt me lähdetään kävelemään kohti rantaa. Meillä on semmoinen vaappuvisio, että morjes. Kyllä pätkä. South Bank. Here we come. Let's go. Voinko me Juho käydä niin, että vappupalaveri on pidetty ennen kuin kamera on päällä? Periaatteessa ennen kuin sä ois alkanut se palaveri. Niin. Aika simppeli valinta taas. Tuohon vaan niinku ilmestyi 3 vaappua. Tämmönen hopea suomunen pumu. Pinkputti sinne. Aika Hyvä, laito. hyvä keli tossa pinkillä. Ja Pinkiputilla. Messia. Ja mitäs se 4. vaappu? Sitä ei varmaan tuu taas vaihdettua koko reissuun. Sitten ei puhuta näitä ressuakaan aina, kun sataa kala. Ja mut se ei poistu sieltä mamastakaan. Kato. Punamusta siellä pysyy. Meillä on semmoinen tilanne nyt, että toi hopia kylkinen pumu. Ai saatana, onko tehty? Keskivapaalle pannaan sitä. On. Tiedätkö mitä, Miikka? No, Mä näin äsken 2 hyttystä samaan aikaan. Onks täällä paljon hyttysiä vai vähän? sitten on molemmat. Juman kautta. Saatiin tälle koko Pohjois-Saamen 2 hyttystä. Täällä on Lapin molemmat hyttyset. Ollut muuta aika helmeä. Ei oo tarvinnut paljon etelän miehen huittoa. Kato, siellä on rannassa. No niin. Oi, eilen oli kyllä aivan mahtava lohipäivä. Paljon tunteita, niin ylä- kuin alamäkeä. Nyt uusi päivä, uudet kujet. Lähdetään katsomaan mitä tää päivä lähtee etenemään. Tarkoitushan nyt lähteä täältä Northbankilta ylhäältä soutelemaan. Eilen naapurimökin kaverit Tommi ja Enska sai tästä ihan meidän selän takaa yhden kauniin kalan kanssa metrisen kalan ja meillä oli tosiaan eilen tossa ihan vieressä myös näkyy noin riutta ja piirtävät kivet tuolla taustalla, niin siinä oli eilen kanssa meillä 1 kala. Hieno kala olikin, pari kertaa hyppästiin ilmaan ja oli kyllä tosi nättiä meininkiä. Ja nyt lähdetään katsomaan uusiksi Northbankin tilanne. On vahva tunne, että tästä se tulee. Hyvin levätty yön jälkeen iltakalalle, ehkä yöllä. Mitä vittu? Siinä oli pikku nypäytys jostain. Mä tiedän, meniks. Jotain tapahtuu. Joo. Kyllä se jotain tapahtuu. Jotain luokitaan loiter. No se ei ollut ihan vielä niin räväkkä. Riite. No niin, ja sit mentiin. Nyt vittu pysyt siellä, saatana. Pysyyhän se.
Eikö se on pakko pysyä? Onko tää nyt 5? 5 on pakko pysyä. Kyllä 5 pysyy. Oli se askel siis ohi. Luultavasti. Varmaan sama kalavesi. Jaa. Mihinhän se menee? Ei se tee kohta. Se näyttää, että se lähti tonne oikealle ehkä vähän. Ei se tee kohta. Ei mitään vakavaa. Rauhas vehkää. Hyvältä Voi näyttää. antaa jarru. Oi saakeli, nyt muuten on ihan siellä. Rauhoittu. Rauhoittu. Tulee ylä. Yes. Pulliainen. 5. kala pysy kiinni. Eikö se ole ihan hyvä? Oh. Onks hyvä? Ei mikään ihmeellinen. Tappala. Joo, luultavasti. Voi. Älä tuttu paikka. Jäihän se saakeli kunnolla kiinni vihdoin. Vittu mua jännittää jos ihan oikeesti. Ikinä ei oo jännittänyt nyt lohi näin paljon kuin nyt. Oliko sellainen nyt varmasti, että irtoa? Eikö me jännittää edelleenkin? Ai vieläkin? Joo. En mä tiedä, mulla ei oo sellaista niin. Mulla on semmonen vittu, koska mulla meni vähän tunteisiin edelle tarkoitus. Tää tulee kyllä tosi kiltisti taas täältä. Nyt alkoi vähän kinaa. Ei oo ikinä vittu jännittänyt lohessa. Kyllä se niinku... Onhan se on mukavaa. Et tulee oikeesti semmonen fiilis. Tunnetta hommaa. Tää. Tää ihan ok kokonaan. Ah. Tää reissun ruvakko siinä käy. Joo. 7-8 alkoi. Aika munkin nousta. Onko se mustaliila? Hetkinen. Taitaa olla. Tänään on ihan 100 varmaan. Ai. Tuulilla kävi. On se mustaliila. No niin. Sieltä se tuli. Vittu se on häneskäin. Se on hänessä. Se on hyvä kokemus. Tulihan siitä perkele. Yes! Ai! Saatana! Asukko! 5-5! Eikä torniolla oli 5-5. Joo. Siisti. Se on hyvä kokoinen, se on 8. Tää on Nilsmassarin takaraiva. Se on 8. 8-9 kala. Varo, ei! Sillä on vaappu. Joo, mä huomasin. Mä löytin sen yläpuolella. Tulihan se. Ai, vittu 5. Eikö sätkään siimaisia niistä? Vittu mikä fiilis! Mulla ei ikinä ollut lohesta näin hyvää fiilistä. Ei. Mä saan saada jotain osamaa tonne vatsaan. Vasta nyt suomuun ja... Eikka. 5. kerta todesana. Nyt täytyy sanoa, että vähän niinku ohensouta ja tarkistuspäivä edelleen. Ei oo ikinä tuntunut niinku lohi näin hyvin.
Joo, kyllä pirusti tapahtumaa lohien puolelta ja mä tein vielä kontakti pari nätti ilmalentoa ja irti kala ja nyt se pysyi kiinni juman kautta. Nyt on niinku vapauttava fiilis hetkellä. Joo. Siitä siis. Tää nyt saattaa irti täältä näin, mutta kuvaa tosta. Ei se mitään, Mikko. Siellä on ensimmäinen 5-vitonen Tornionjoen lohi. Joo. Tommonen musta lila. Ja kerroit Jumala oikeesti. Onks sellainen Nyt on vähän niinku, helpottava? nyt niinku vapautta. Nyt vapautta. Onnistu. Ai et. Kyllä me pulliainen ollaan tänään souettu. Ollaan tänään souettu. Tää oli ihan oikee kala kyllä tappaa tää verestä. Tossa kielellä. Mut joo. Ei mennyt 10 rikki. Jäi on. Tää on semmonen 8,5-9 metrin kala. 8,5 voisi olla aika. Joo. Aika lähellä. Suunnilleen metrikään. Se on nätti. Hopia kylki. Kyllä. Loppureissa vedetään TR. Joo, siinä on hyvät satkat Joo, tästä jää vähän yli. reissulle. Joo. Vastaan tekee. Eli Samu Salmon ja... Ai ettien että. Soudut jatko. Vuorokaus numero 5. Reissun lämpimin päivä. Hikoiluttaa vähän täällä rantatyynessä, mutta täällä joella taas vähän puhuriviirinnän miehiä. Käydään suunnitelmana vetää yläpätkä ja alapätkä ja sit syömään tonne rannalle. Herkullisia savulohi-pitaleipiä. Vaappapalveri nyt johti siihen, että meillä on aika paljon luottovärejä, punamustaa, vähän tommoista oranssia vivahtavaa väriä kiinni. 2 pienempää mallia, 262 ja ei muuta kuin veneen nokka kohti ylävirta. Froggy time. Joo. Pakko sopanen laittaa sut saat haijaa hiljaiseksi. Miten me ollaan tähän päädytty? Valon kulma, puita vasta, aika vihreä keli. Kesäinen frogikeli. Se on ihan kohta silmän päässä frogissa. Hyvä kala. Nyt lähdetään kokeilemaan Nordbank ja frogi. Ei muuta. Ja silloin liikkuu. Mä näin sen. Tuossa on kivi. Siinä on kivi. Se on iso kivi. Jättestuura Sten. Mennään se yli. Jätkä on pitänyt airoa tarpeeksi, että se tulee olemaan, koska vittu luonnossa. Et oo yhtään. Kato, ai! Ei vittu pulliainen. Hyvin duudattu. Ammuut sieltä. Joo. Me rupee vähän loppua tästä tila kesken. Lähti. Ei olla. Säyne. Siellähän ne on aina meitä kiusaamassa. Säyne, säyne. Mitäs se tohon vapaa on? Jännä vapaa. Tää on kyllä hauska. Kaikki kalat samassa. Joo. Sovi. Ottaa ne kutin. Eikö? Saustellaan myöhemmin. Saustellaan myöhemmin.
Lohiviikot kengissä saa jatkoa. Eli nyt ruvetaan rakentamaan. Meillä on pitaleipä savulohesta. Eilen ollaan savustettu lohi valmiiksi. Se pilkotaan tosta ihan kohta valmiiksi. Meillä on tää pitaleipä sisällä tämmönen ihan perinteinen kreikkalainen salaatti. Ei mitään sen kummempaa, isketään siihen pikku kurkkumajoneesi kohteen sekaan, niin se vähän tarttuu paremmin kiinni sinne sisälle. Sitten tehdään sörsseli. Meillä on täällä sipuli vihreä osa valmiina, pikku pippuri, sitruunamehua vähän laitettu sinne, niin myös lohen päälle, kapriksi, tehdään vähän valkosipuli kohteen kaveriksi. Meillä on erilaisia nesteet tulossa siihen, eli me otetaan kermaviili ja crème fraîche. Sitten tietenkin tilli ja jalopeena. Viime vuonna tehtiin tää sama sörsseli, ja tää oli kyllä niin hyvä. Pakkotaan tähän uudestaan. Siitä vielä crème fraîche kaveriksi. Noin. Pieni. Texas-homma sinne. Sitten pieni original takomausta. Tätä ei saa laittaa liikaa, ettei tuosta, kun nyt ei lämmitetä ruokaan, ei tuosta kitkerää maku. No puoli pussia tähän määrään on aika hyvä. Noin. Sitten laitetaan jalapenoja. Oman maan mukaan tietenkin se legendaarinen lause tähän kohtaan. Laitetaan reilusti. Snadi pilkkominen kohteelle sekaan. Sitten me puuttuu enää tilli tässä kohtaa. Joo, vedetään tämmönen suhteellisen nopea ruokailu tähän näin. Siellä olosuhteet muuttu sen verran nyt iltaa kohde. Vaikka odotukset nousee jo äskeisen laskulla, kun nähtiin pari lohtasia pintakäyntien puitteissa keskipäivä. Voisi sanoa melkein, että aika lämmittävä auringonpaiste, niin se ei ollut se, mitä me halutaan soutaa, vaan nyt on muuttu tuo olosuhde. Siihen me meinataan nyt panostaa. Lämmin yö tulossa, niin ei välttämättä kelloajallisestikaan niin väliä, miten tuo joella on. Viime yön oli ollut järjetön usva. Se ei koskaan ollut oikein se meidän lemppari juttu. Nyt on +10 vähän päälle ehkä päivä. Mitä tulee oleen, niin kyllä me meinataan tähän hommaan nyt niinku panostaa. Ravitsevat eväät naamari. Sekoitetaan tää ja sitten laitetaan savulohet sinne vielä. Noin. Ja sitten oli tää pääraaka-aine, eli savulohi. Murskattuna, ei leikelty. Savulohessahan meillä oli alkuun laitettu hyvä suola sinne ja laitettiin vielä just ennen savustusvaihetta se Texas petee taas pintaan. Huomattiin viime vuonna kokeilun perusteella, että Texas pete toimii savulohessa yllättävän hyvin. Pieni tauko. Ja homma jatkuu. Siitähän me saada... Oi, kato silleen ihan vahingossa tämmönen maistia. Vai et toiva. Noin, rämmäle on valmis. Sitten isketään ton salaatin sekaan pieni. Kurkkumajoneesi saa tosiaan tarttuu vähän paremmin siihen leivän pintaan, niin se ei levii niin kovasti siihen. Näin. Se on hänes. Sitten venttaillaan hetki, että ne mausteet asettuu sinne nesteisiin. Kohta ruvetaan syömään. Pistetään pitaleivät on
nuotiolle vähän ottaa pientä pintaa lämpöä. Ruokailun jälkeen kahvit ja kala. Se olisi legendaarinen. Viime vuonna näyttöjä on antanut viimeinen ilta. Vähin käy aika könkäsessä. Joka vuosi se loppuu. Ainakin yhden kerran. Kyllä. On nautittu olemisesta ja Lohilomasta. lohilomasta. Nyt tuli rantaa tulle semmonen vahva tunne 10 metriä ennen venerantaa, kun näinkin vähän joen pätkää, niin heti lähti vaappuu kiinni. Se on tälle olosuhteelle tehty. Mennään Polkasetto niska-alueen eka. Siirrytään yläpätkälle sen jälkeen. Käydään katsoa, Sautilla pääsee soutaan, Norppi käydään soutaan, sitten vielä iltaveton niskoilla. Sitten oli tässä. Sitten se oli siinä. Niin. Sopivasti viimeinen päivä on vielä Sauttipäivä. Hei, Kengis 2025, viimeinen ilta. Wifit sille. Lähetään. Mennään. You can't change me, you can tell me down. I'll be back goes in every place I find. I break the molds with rebels mind. I'm a hurricane, a free-born mind. I remember when you told me I should settle down, but these restless feet won't keep me grounded. The open road's the only place I found where I feel alive, and the stars will guide me. I'm dancing on the edge again. The wind is calling my name. I'm dancing on the edge again. This time. Reissu hieno hetki. Katsoo mitä jääkaappia on jäljellä ja tehdä niistä maittava iltakautta aamupala. Nythän meillä on tässä sitten savujuusto, pekoni, habanero. Oli se vähän persilia, valkosipuli, naudan entrecôte, sipuli, peruna. Pannu tulossa. Reissu oli taas aika huikea. 2 ekaa päivää tarjoili mun ennakko-odotusten mukaan odotuksia. Lohta yritettiin kovaa. Sitä ei enää palkittu uudestaan. Ei tässä auta enää tässä kohtaa muuta kuin valmistautua seuraavaan reissuun, joka on Muoniossa. Reponiemeen lähdetään kohti uusia paikkoja meille. Ruvetaan nyt kokkailemaan, katsotaan mitä Reponiemi tuo tullessa. Nähdään seuraavassa videossa. Born